Alright. Mikähän pistä pelikoneeseen, niin näette teki, mistä on kysymys. Voi vittu. Se menee kyllä putkeen tämä homma. Eli 5 kolikkoa piti kerätä yhteen, niin pääsee pelaamaan Rat Raceria sitten. Ei vitsi. 5 puuttuu. Just. Pelaaminen on vähän hankalampaa tämmöisellä PAL-version Nintendolla, kun tää pelit pyörii vähän hitaammin kuin tarvittu jenkkikoneeseen, niin Mario on vähän hitaampi tässä, mutta vastaavasti tää kellokin toimii sitten vähän hitaammin, niin antaa vähän anteeksi. Meillä puuttuu monta 4 kolikkoa. Tuosta alas, kyllä. Noin, jes. Mahtava homma. Rat Racer. Nyt ei ole kyllä Power Glowia, niin tiedä miten tää menee. Turboa kehiin. Eli tässä pitäisi Rat Racerissa niin ajaa tää yksi tämmönen erikoisrata mahdollisimman nopeasti, niin sitten pääsee pelaa jäljellä olevilla sekunneilla Tetristä, eli kaasu vaan pohjaan ja... Oi vitsi, nyt eikä. Turvottaa. Se on semmonen kerro, että eipä se valittaja tätä autoa millä ajetaan. Oikeassa reissa pääsee valitsemaan tätä autoa ja tässä saa vaan kaiken sama auto ja tää moottori moska ylikuuman tässä versiossa. Eli voi turpottaa ihan reilusti. Voi vittu. Paljonko aikaa? Voi.
sinne. No niin. Just. No niin, ei ole enää paljon aikaa. Minuutti. Suunnilleen näin. Nopeasti laskettuna. Äkkiä näitä paloja. Ui. Että se on myös semmonen ero tässä Tetriksessä, että tää ei ole ihan niin satunnainen tää palojen tippuminen täältä kuin oikeassa versiossa. Eli tästä on vähän ehkä hankalampi. Tai helpompi, en tiedä. Hiihut. Nyt tulee. Minne tämä tuon? Ei vitsi. Menee huonosti. Tuonne. Mene nyt sinne. Ja niin, se oli siinä se. Siinä meni 6 minuuttia.